No, Paavo Games ja Timanttiliiga, ehkä ne voisi sillä tavalla liittää hyvin yhteen, että Paavo Nurmen kisat oli jo 70-luvulla, 1970-luvulla, niin kun IAF käynnisti näitä sen aikaisia huippumaailmanluokan sarjoja, niin Paavo Games oli itse asiassa, tai siihen aikaan Paavo Nurmen kisat oli yksi niistä kisoista, jotka ovat olleet käynnistämässä. Ja tänä päivänä Timanttiliiga on sitten se yleisurheilun kovin taso ja hyvin luontevasti, kun me ollaan asetettu tavoite, että Nurmi tuodaan kisamuodosta takaisin maailmankartalle, niin Timanttiliiga on se haave siellä sitten huipulla. PN Turku Oy on oikeastaan tämmöinen meidän juridinen taustayhteisö, perhe, joka me perustettiin tähän meidän 2017 tähtäävän unelman toteuttamiseen. PN Turku Oy muodostuu 3 turkulaisen urheiluseuran ja suomalaisen yleisurheilun yhteisön, eli Suomen Urheiluliiton ja Nurmen perheen ympärille, eli Paavo Nurmen poika Matti Nurmi on myöskin osakkaana. No, kyllä mä taustaa lähtisin hakemaan ihan 1900-luvun loppupuolelta, eli 1997 vietettiin Paavo Nurmen 100-vuotis syntymäjuhlavuotta ja sinä vuonna sitten Turku oli keskiössä aika pitkälti tämän juhlavuoden viettämisessä. Siinä mielessä me järjestettiin huikeat Paavo Nurmi Gamesit, joiden yhteydessä muun muassa urheilupuiston perinteinen kenttä nimettiin Paavo Nurmen stadioniksi. Silloin maistettiin ikään kuin sitä kansainvälisyyttä ja semmoista Nurmen tähän aikaan liittyvää suuruutta. Se on ehkä semmoinen tausta, me ainakin henkilökohtaisesti voi sanoa. Meidän tuote on Paavo Nurmi, eli me ollaan otettu tuossa yhteisössä tehtäväksi tuoda Paavo Nurmi 2000-luvulle. Ehkä semmoisena selkeänä kärkenä, tapahtumakärkenä on tietysti Paavo Nurmi Gamesin saattaminen maailman huippukisaksi, mutta yhtä lailla taustalla myöskin sitten tietyllä tavalla Nurmen brändääminen ja muidenkin toimintojen ja asioiden hakeminen ja Nurmen perinteen säilyttäminen nykyaikaisessa muodossa. Paavo Nurmen tapahtumaviikot on ajanjakso, joka meillä tänä vuonna ainakin käynnistyy Paavo Nurmen syntymäpäivästä 13. kesäkuuta ja jatkuu sitten luontevasti juhannuksen yli, juhannuksen jälkeen alkavalla Paavo Nurmi tapahtuman viikolla, johon keskiössä kulminoituu Paavo Nurmi Games keskiviikkona 25. kesäkuuta ja kisan alla fiilistellään perhepäivällä, stadionin ilmaistapahtuma, maistellaan tavallaan sitä miljöötä, missä seuraavan päivän kilpailut järjestetään ja sitten kisojen jälkeen vielä annetaan 11-19-vuotiaille junioreille myöskin mahdollisuus kokeilla sitä kisa-areenaa. Lauantaina viikko päättyy sitten kansainväliseen Paavo Nurmen maratoniin, joka on Turussa jo yli 20-vuotinen perinne. Kun Suomi viettää 100-vuotista juhlavuottaan, niin meillä Nurmen perheessä ei voi olla enempää tai vähempää tavoitteena kuin se, että meidän sen vuoden tapahtumat on keskeisessä roolissa Suomen juhlavuotta vietittäessä ja omalla tavallaan niin halutaan toimia juhlavuoden lähettiläinä myöskin maailmalle. Eli uskon, että meistä on niin kuin Paavo Nurmen tapahtumissa, Paavo Nurmen Gamesista on apua, sillä voi olla merkittävä rooli siinä, että me myöskin viedään maailmalle tietoisuus siitä, että Suomi viettää juhlavuotta.